syöpäyhdistystä Oulussa ja sanoi, että mulla on 14 alaista. Ne kaikki lottoa. Jos joku voittaa, niin ei enää kusekkaan firmaa tee. Eikö se talokin on maksettu? Mä sanoin, on. No niin just. Niillä asioilla, joita teit silloin nuorena poikana. Ja minä epäilin, että sinä olet on päädyt tekemään jotain markan keikkaa. Joten nyt sanon sinulle, Jarkko, että onpa hyvä, että et kuunnellut silloin minun ja äitisi hyviä neuvoja. Mutta mä ymmärrän isän sillä. Hän oli huolissaan lapsestaan ja seuraava kappale me ollaan tehty Petrin kanssa yhdessä. Petri on tämän alkuintron, minkä hän pian soittaa, niin hän on säveltänyt sen ja jotain kai pientä muutakin. Me ei oikein muisteta enää tarkkaan, miten tämä meni. Mutta tässä, koska jonkunhan piti luoda ensin Jumala, jotta Jumala pystyisi luomaan maailman, joka oli meille aina. Siitä, mitä luoja teki ennen kuin loi maailman. Aivan kaiken alussa, alkuun hämärän valossa, ei nähty paljoakaan. Kiertävillä kivillä, varjo pari pimeän, laite katosi vaan. Toisella eessä taljojan, taljoilla puisia maljojan. Maljoissa mitä niis, kysymys kuuluu siis, mitä luoja teki ennen kuin loi maailman. Sanon Lucifer, kuoma, maapalloa katsohan, olen muovaillut nyt tällaista ja suunnitellut niin, että pian törmätäisiin tuolla meidän kaltaisiin. Yhden taivaan katon, alleen matot vaatilpuista teen. Annan aiheet, elon, ilon, lääkkeet sielun murheeseen. Niin soljoi suunnitelmat, kunnes vaivittataan. Muuttuivat sorinaksi, kaikkeuden koinaan. Lucifer katsoi maata, sanoi, et edes sinä saa ohjailla kaikkea sitä. Mutta älä masennu, ajatus oli hyvä, mitä älä suure sitä, moni meistä pitää yhtä päin. Isoisän hiljaa huokaavan, luoja poukkoilee vain sinne tänne, ei kiinnostu mistä. Mahtaakohan se aikaan saada, koska mitään hyödyllistä, sitten muuttisi taata, eikö edes sinä saada. Ohjailla kaikkea sitä, mutta älä masennu, ajatus oli hyvä mitään. Älä suure sinä.